Järjestätte huomenna oman myyntinäyttelyn, jossa voittaja on se, kun on myynyt eniten näiden taiteilijoiden tuotteita. Ai että! Kutosjakso. Kutosjakso on nyt käynnissä, joo, ja sehän päättyi niin ikävästi, kun Seppi se Antti taluttiin tuon Moilasen Timon ja Jari Meren teuraalle. Jees, viimeksi lähti kaksi. Lähti kaksi, joo, ja taidetehtävä oli kyseessä, ja no, se oli siinä mielessä varmaan kaikille yhtä vaikea tehtävä, kun kukka ei tehnyt taiteesta hevoa eikä persettä, niin se olisi sitä myöden selvä. Voi muuten sanoa sitten, että tämä oli mielenkiintoista aikaa, kun me oltiin tosiaan Radissonin Blue Hotellista koko toi aika, niin myöskin tässä kohtaa rupesi, kun siellä on huippuluokka aamupalla, siellä on niin kaikkea mahdollista tarjoa, mutta niin. Tässä kohtaa jossain rupesi tympissä, että ei löytänyt enää mitään syötä. Ai, nyt alkoi liikaa. Joo, nyt se alkoi olla semmoinen vaihe, että ei saatana, että aina on sitä, vaikka normaalisti kun sä oot himas, niin sä vedät sitä paahtoleipää perkele vuosikymmenet. Ja. Kyllä. Jaha. Mulla oli pieni epäilys, pelko, että kaksi lähtisi tänään. Terve. Kato siellä, mä chillaan ihan rauhallisesti. Siellä taas odotetaan. Nyt lähti kaksi. Jaha. Me muuten arvattiin, että tässä käy näin. Että muuten sä olit 9 vuotta, kun joo. Joo, en muista kauan. Sen verran paljon aikaa näistä on. Tava väärys, jos saisit joutua. Olis, just puhuttiin siitä äsken, että Antti on se, jonka pitää tulla takaisin, millä mulla ei ole merkitystä. Joo, koska sä vedit tämän tehtävän, ei ollut mitään ongelmaa. Sä olit jopa naisten silmissä, tosiaan kun meitä kysyttiin niin mielipiteet. Sä ottaisit, että Antti toi ihan semmoisen uuden itsevarmuuden. Mm-hmm. Se oli tuolla ihan eri mies kuin mitä se on ollut tuossa. Ja tässä on tietysti toisaalta myöskin se, että nyt me oltiin alettu oppia tuntemaan. Toisessa me oltiin pari kertaa vedetty aika reippaa kännitkin siellä hotellin baarissa. Ne myöskin huomasi sen, että nyt alkoi olla huonelaskut sen verran kovaa, että tultiin jumalauta valittaa ja sanottiin, että nyt ei saanut enää tästä lähtien kuin kerran viikossa viedä kalsaripesuun. Joo, ja siellä oli niin kuin Seppinenkin, kun oli kaksilla kalsareen liikkeen, niin se oli niin kuin pirullinen tilanne. Antti, tahdon voima on voimakkaampi kuin koskaan tällä hetkellä. Niin on. Kyllä. Meillä on tänään niin kuin viimeisetkin kikkareet. Kopistettu kaikista koroista. Me paiskattiin Minnan kanssa tänään kättä. Pyysin häneltä anteeksi, jos olen hänen mielen pahoittanut. Ja kerroin, että olen omasta mielestä toiminut kuitenkin suoraselkeisesti. No ihan turhaan meni pyytää mitään Minnalta anteeksi. Ei hän ollut pahoittanut mitään. Minnan mielen pahoitti joka juttu. Niin oli. Naiset on kuulemma tänään yhdistynyt ja heitä on 5. Jos ei joukkueita sekoiteta, meillä on nyt kundeista niin terävä kärki kuin voi vaan olla. Että meillä ei ole yksinkertaisesti varaa hävitä. Siinä on 3 niin kovaa kaveria, että se on ihan täysin mahdollista, vaikka mä oon tehnyt tosi hyvää työtä täällä, että minä saatan lähteä. Koska Jarno ja Jetro on ehdottomasti mun lisäksi, mun mielestä kuitenkin kovimmat kilpakumppanit kundeista. Joo. Niin, siinä meidän satsi nyt sitten oli. Ei muuta kuin huutolaispoika sisään vaan. Tein justiinsa Jetrosta ukkomiehen. No niin, ja nyt tuli tää. Huoneen yhdistäminen. Mä olin ihan paskana, jos ihan rehellisesti. Sä olis ollut yksi ennen? Oli, mä sain olla muutama yö yksi, se oli kiva. Ja sit tuli Eerolla Jarno tupakaveriksi. Tietenkin kato, tuotanto halusi yhdistää huoneen ja huoneen, että ei tarvinnut maksaa. Tietenkin. Ois ollut kivampi olla yksi, mutta samapa tuo meni sen noinkin. Olla tässä armeija käyty. Ootko sitten tahdonvoima? Mulla olisi teille postia. Posta on kaiva. Siporanta kutsuu. Siporanta, onko tämä Blue Peteri? Ei kai, tämä on vaan Blue Peteri. Tämä on Blue Peteri, tämä on Blue Oysteri, vai mikä vittu? Oi järkyttävä, koita mikä hiki. Aikalla 7:00. Terveisin, iso H. Kaisalla vaihtuu se kaveri sitä mukaan, kun ihmiset täältä putoo. Niin... Nyt se on niin heidiskin. Joo, se on niin heidissä kiinni. Ja... Se on laitettu Eerolla Jarno kuskiksi. Antti on laittanut tuohon, mä muistan, se laittoi pikkasen meikkiä, että avautuu silmät paremmin. Mikäli tällä joukolla mennään, niin ei muuta kuin pojilla rupeaa housut tutisemaan kahtaan. Töre bröt. Tervetuloa Siporantaan. Niin kuin huomasitte, niin tämä on 20 kilometriä Helsingin keskustasta. Ja tämä paikka tulee parin vuoden sisällä muuttaa muotoaan aika paljon. Tänne rakennetaan noin 200 asuntoa. Ja tänne tulee kauppoja ja ravintoloita. Ja... Sen verran muuten täytyy sanoa, että kauppoja ei tullut, yksi pupi tuli. Niin, joo. Tästä tulee yksi varmaan huomioitavia asuntokohteita Suomessa. Ja tästä pyritään tekemään semmoinen, joka on rakennettu hyvällä maulla ja ihmiset viihtyy täällä. Teitä on 2 joukkuetta tällä hetkellä. Tästäkin ajattelin, mä muistan tuon kylmyyden. Kato Anttikin, Antti meinaa niin kuin... Seota.
Nyt sinun ne raudat oli tuo Jarnun päässä. Joo, en mä ymmärrä, niin ne käsiraudat. Niin. 3 ja 5 naista on teitä vastassa ja te olette hävinnyt nytkin jo enemmän, niin luulet sä, että pärjäätte vielä näillä joukkoilla? Nyt meillä on tiivis ydinryhmä, että sieltä turhat pois. Ja mä luotan ihan täysin tähän joukkueeseen tällä kokoonpanolla. Okei, mutta nyt me tehdään kuitenkin niin, että me sekoitetaan näitä joukkueita. Ne, jotka ei ole ennen ollut ryhmäjohtajia, niistä tulee nyt ryhmäjohtajia. Eli Heidi on yksi ryhmäjohtaja ja Jarno on yksi ryhmäjohtaja. Heidi aloittaa valitsemalla ja sä joudut valitsemaan ensin miesten joukkueesta yhden ja Jarno joutuu valitsemaan naisten joukkueesta yhden ja sen jälkeen voitte valita miten haluatte. Heidi, ole hyvä. Jetro. Oi, ku ihanaa, juu. Päivää. Kauhean kokoero, näitä. Mä painoin muuten joku 130 kiloa, 132 kiloa silloin, kun tää kuvattiin. Ja sitten ensi vuonnahan mä menin, tai tästä seuraava vuonna mä menin Tanssiin tähtien kanssa kisään, niin mä olin ottanut 15 kiloa tilli. Jarno, valitse. Heidi, Luumi. Kaisa. Kaisa tuli meille. Otetaan mies tästä oikeat puolelta, Antti. Mies tästä, eli Antti. Antti selkeästi palelee. Larissa. Minna. Minna jäi viimeisenä. Toi on kanssa aina inhottava, niin kuin pesisikö joukkueessa lapsena tuolla koulussa. Ketä jää viimeiseksi? No niin, teillä on joukkueet valittu nytte ja tehtävä on seuraavanlainen. Te joudutte suunnittelemaan mainoslakanan noihin pylväisiin, jotka on tuolla. Teidän pitää käyttää yksi teidän itse ottama kuva siinä. Siinä pitää olla logo ja siinä pitää olla slogani. Toisen joukkueen pitää olla 3 valmis ja toisen pitää olla 4 valmis. Ja se, jolla on tunti vähemmän aikaa valmistautua, niin se saa Helenalta 15 minuutin briefin tästä Sipoonrannasta, joka voi tietysti vaikuttaa siihen tehtävän läpiviemiseen. Mutta te saatte itse päättää, kumman ajan te otatte ja keskustella siitä. Joo, eli tehdään tuommoinen mainosplakatti. Niin. Joo, se on idea. Tietysti siis myyvä tavallaan niin kuin esite tuonne alueelle ja et tule tänne ja osta Sipoonrannan asuntoja. Tässä ehkä kaikkein järkyttävin tilanne se on, että mä olin tehnyt näitä. Mä olin ollut pitkä asuntokauppias tuossa vaiheessa. Itse haluan korostaa, että nyt tässä mainoslakanassa kannattaa huomioida se, että sen täytyy olla mahdollisimman informatiivinen sekä samalla myyvä. Sillä se, joka voittaa, niin se mainoslakana jää koko kesäksi ja alkusyksyksi tuohon näkyville. Ja niin, selvä. Olkaa hyvä, tehtävä alkaa heti. Se voi olla tosiaan semmoinen vähän niin kuin vaan merikuva ikään kuin. Niin, monesti niissä käytetään niin, että laittaa sinne kaavan taakse. Niin. Ei tää ihan mulle uusi tehtävä ole. Mä olen ollut mukana uudistuotantoprojekteissa aika paljon. Turuus. Varovasti vaan. Joo. Ainoa negatiivinen puoli arvoksessa on tietysti se, että Jetrasta täytyy luopua. Se oli menetys. Mutta saatiin vahvistukseksi naisista ihan 2 parasta, jos ajatellaan osaamista. Jos mä olisin ollut itse päättämässä, niin mä luulen, että... No, miehenä varmaan olisi ottanut toisen miehen, mutta ei sillä varmaan merkitystä ole. Oudompaa oikeastaan olla nyt tahdon voimasta. Mun mielestä se on kalskahtanut huonolta alusta asti, minkäs teet? Minun mielestä se jäi tahdon. Heidi tietysti nyt on nuori tyttö ja varmaan hiukan tarvitsisi lisää elämän kokemusta, mutta eiköhän se tästä meihän ihan pikkutyttö kuitenkaan ole. Minähän olen suorittanut naisten vapaaehtoisen varusmiespalveluksen. No, joo, se on totta. Ja vuoden verran olin tuolla Intissä. Kenttätykistön puolelta sitten olen siellä koulutuksen saanut ja siellä kouluttanut useampiakin miehiä, että sanotaan, että auktoriteettia kyllä löytyy paljonkin tarvittaessa. Onko se muuten nykyään tykkihenkilö? Ei, kyllä se tykkimies vielä on. Jonkin aikaa. On tässä sen verran kuitenkin aikaa, että ottaisin sen briefin Helenalta. Toinen ryhmä saa briefauksen Helenalta. Ja se oli ihan ehdoton juttu. Se oli alusta alkaen selvää, että siitä ei mistään hinnasta luovuta. Mitä sä oot valmis tarjoa, että sä saat sen? Lähdetään ensin siitä liikkeelle, että mitä te haluatte. Kumman te haluatte. Mitä sä tahdot siitä briefistä? Ah, niin tässä oli joku semmonen, piti jo neuvotella, kuka saa Helena briefi. No, en mä tiedä Helena briefi. Ei Helena ollut tehnyt myynyt yhtä ainuttakaan satana asuntoa koskaan aikaisemmin, että mikä arvoinen semmonen briefi nyt olikaan, mutta kuitenkin. Etuoikeus painotaloon. Saatte sen briefin. Eli tarkoitan sitä, että meidän työ on ennen teidän. Ootko itse valmis toisinpäin tämän saman tekemään?
Kyllä se mulle sopii. Selvä, tehdään näin. Meille briefiä. Ja meille etuoikeus painotaloa. Meidän työ lähtee ennen teidän työtä vain. Joo, eli siis neuvottelussa on tärkeää se, että eikä koukutetaan ihminen, annetaan siimaa. Jarno, nyt saisi briefi. Joo. Sen jälkeen kelataan sisään. Joo. Se on ihan perusperiaate. Ja Jarno, kelaa sisään. Siinä kun annetaan toiselle sen tunteen, että hei, hän saa jonkun etulyöntiasemaan, niin se on siinä vaiheessa mennyttä. Sääntömies miettii kaikkea jo tarkkaan. En nyt ihan ekaa kertaa pappi ole kyydissä neuvottelemassa. Jarno oli myös asuntokauppias siihen aikaan, joo. Oli. Ei kun vaan oliko se, joo oli siihen aikaan joo. Vaan oliko se ollut? Se oli ollut, joo. Saako sanoa kundit, että ihan helvetin hienoa olla tekemässä teidän kanssa? Todella. Jos mä saan sanoa, niin mä yhdyn. Multa otettiin haastatteluja ja kysyttiin mielipidettä joukkueesta, niin paljastin siinä sitten, että me ollaan yhtä pidetty ihan alusta alkaen. Että me ollaan ensimmäisestä tehtävästä lähtien pidetty NS-salaisia kokouksia meidän huoneessa. Jarno ja Antti on hiipinyt sinne sanaa niin, ettei kukaan muu ole nähnyt, ja me ollaan puhuttu siitä, että kuka tulee täällä ole ja miten tulee olemaan. Aha, tämmönenkin paljastus, että siellä oli saatana rottailtu. Pidetään se nyt vielä toiselta tiimiltä vähän piilossa. Joo, ei sitä tarvii niille paljastaa, mutta tämä meni niin nappiin, että tämä ei olisi voinut mennä. Ihan kuten on sitten suunnitellut. Jos mä luulen, niin joku on hajalla tänään, niin Jetro. Että jos joku on hajalla, niin se on Jetro. En mä itse asiassa ollut hajalla, ei mua haitanut yhtään. Elämäsi koti, hyvä asua, kotisi mereillä, tule kotiin, paikka perheellesi, oma rauha, tilaa sinulle. Hei! Se on hyvä. Tervetuloa kotiin. Se on vähän klisein. Mitäs tälle tulee sanasta ankkuri ja sitten joku sloukani? Mitä ankkuri? Juoppo merimies tai Naantalin kaupunki. Kotisatama. Hei, se on siinä. No niin. Se on kotisatama. Siinä. Sehän on se, että tää on mun turva. Paikka. Niin. Satama on semmoinen niinku turvapaikka. Kotisatama. Siinä, joo. Niin. Siporanta. Kotisatama. Joo. Hyvä slogani. Tehtävänä oli lähteä tekemään ulkomainosta Sipoon rannalle. Sen täytyy olla selkeä, helppolukuinen, näyttävä. Kahvia menee. Puolella niin Kaisalta löytyy tietotaitoa. Ja sitten taas asuntojen myynnistä ja markkinoinnista niin sekä Larisalla että Jetrolla löytyy tietoa. Meillä ei löydy tällä hetkellä heikkoa lenkkiä. Mä luulen, että niiden asuntojen kokojakaan ei tossa kohtaa, jos en mä nyt ihan väärin muista, ei ollut päätetty. Ja se, että mitkä ne on tavallaan ne asiat, mitkä me halutaan, että päällimmäisen nousee tästä esiin. Varmaan toi paikan nimi. Joo, slogan. Kyllä. Koitetaan niille, niin koitetaan oikeesti siis se logo. Selkeästi hyvin se iso rooli. Mut niin, noihan se pitää ollakin. Käydään Jetro me läpi nyt keskenemme, että kun sä tiedät ne asiat, mitä tuossa täytyy olla tuossa leiskassa, niin että katsotaan niiden painoarvo nyt. Joo, se on varmaan että jos siinä täytyy olla se kaavakartta, sit se asunto on nimi, asuntojen koot ja pohjat ja neliöhinnat, niin mitä muuta siinä piti vielä olla? Ei Kaisassa varmaan mitään vikaa on, mutta sillä on semmoista pientä taipumusta jäkättämään ja käkättämään. Se on sellainen niinku. Joo, ja tässähän oli hauskaa. Mä muistan, että mua syletti tää jossain kohtaa, että kun mä olen kiinteistövälittäjä, LKV laillistettu kiinteistövälittäjä, ja kun markkinoida asuntoja, niin laki edellyttää tietyt asiat, mitkä siinä pitää olla siinä markkinoinnissa, mainonnassa. Oi Jetro, mua käy kyllä nyt. Mä melkein ihan verikyynelet itkin, että tämän päivän jälkeen, kun sä tiedät, että mihin oot joutunut. Mua ei ota yhtään se päähän päinvastoin. Mä olin aika kypsä tohon Jarnoon jo, jos ihan totta puhutaan. Et mä olin niinku förttiströpö, niin kuin Turussa sanotaan. Mä en jaksa sitä säätämistä ja kääntämistä. Ja kun ihminen on pedantti, se on ihan hieno asia. Se on kunnioitettava piirre, mutta Jarno ei pysty ymmärtämään, että käsitellään yksi asia kerrallaan. Vaan täytyy olla pöydällä 500 erilaista asiaa ja kaikki ne sääntöjutut ja sääntörikkomukset ja tulevaisuuden kuvat ja kaikki nää, niin ne on niin, kuin niin pitkälle viety juttuja, että mulla halkee pien, niin kuin Pohjanmaalla sanotaan. Onko sulla paljon kokemusta sloganin suunnittelusta? Logosta sulla on varmasti. Logosta on enemmän kuin sloganista. Eli Heidi, tee pari esimerkkiä jotain semmoista, että voidaan keskustella lyhyesti ne läpi Helenan kanssa. Tiedän, että itselläni on vahva johtamistyyli. Nimenomaan tämän kuvan käsittelyn kannalta, koska meillä on rajallinen Anna aikataulu. Anna sanoa, miten kauan siihen vaiheeseen. Heidi on ihan kypsä. Vaan minä projektipäällikkönä vedän sitä ryhmää. Jaha, me saamme lamput.
Joo. Mä laitan latakku jonkun tuohon. Laita vaan, katsotaan jos vaihdetaan. Mä en tsiikaa tätä vielä sillä aikaa. Mä en ole Jarnon kanssa aikaisemmin työskennellyt. Mä huomaan, että meillä on vähän nuo työskentelyt ovat erilaiset. Et tuleeko sitten mainosalan ammattilainen, kun on kiinteistövälittäjä? No siis logo, niin tota mun näkemys on se, että semmoinen tummahkon sininen. BMS 1956, niin nehän on suhkot tummia. Hei, Helena Karihtala. Hei. No niin. Nyt oli 15 minuuttia aikaa tämmöisiin kysymyksiin, eli jos teillä on jotain kysyttävää, joo, niin mä mielelläni vastaan. Eli onko jotain tämmöisiä aukkokohtia? Joo. No jos mä lähden tästä kuvasta liikenteeseen, niin te voitte käydä logon ja sloganin sen jälkeen. Joo. Onhan tämmöinen briefi tietenkin arvoa, kun hänestä tuli toimari. Hän tiesi sen, että hänestä tuli toimari, niin hän sai semmoista tietoa, että mitä meillä ei ollut. Ideana meillä on tuoda se, tietysti se merellisyys siinä ilmi, mutta ei joka asiassa silmiinpistävästi. Eli slogani ja logo, niin pyritään välttämään niissä sitä itse merisanaa tai ankkurikuvaa, koska se ehkä koetaan enemmänkin jo sitten purjehduskerhomaiseksi. Toki siellä on... Jarno, saisiko Helena puhua? Meillä on 15 minuuttia. Joo, en mä kerro lyhyesti vaan tämän läpi. Tätä rajataan täältä vähän, että jää turhaa pois. Meillä on tarkoitus sijoittaa tekstit tänne ylös sillain, että... Minä olen aivan rinki. Voidaanko siirtyä nyt seuraavaksi lokoihin? Eli saataisiin kaikki nämä käyty, ettei käy niin, että meitä loppuu aika. Odota hetki, mä oon tulossa siihen juuri. Kyllä tuolla alkoi heti sitten. Alkoi heti, alkoi se vääntymä. Joo, se, että tässä on nyt paras joukkue, niin se nyt toi täyttää löpö, kun kamerat käy. Noissa autossa oli tietysti yksi kameramies aina kuvaamassa niin meitä, kun mä ehtiin. Siinä tietysti, kun me kaikki oltiin kokemattomia niin kuin kamera edes, niin totta kai siinä tulee vähän semmoinen niin kuin pätemisen tarve äkkiä. Semmoinen lyhyt kysymys, mitä sä näet, jos olisi valmis? Silhuetti kuva blogista, niin. No se on. Kaikki luovuus on ihan... Valmis silhuetti kuva blogista. Niin. Hän ehkä harmitti siinä, että Jarno pikkasen liian kauan käytti siitä kyselyajasta siihen, että hän liian pitkä juonnon piti siinä alkuun. Et mä olisin toivonut mieluummin, että Helena olisi päässyt enemmän puhumaan, eikä antaa tavallaan sanoja hänen suuhunsa. Koska minä päätän, niin minä kannan vastuun. Ja tehtävän aikana ei ruveta niitä niin, puimaan tai rossottaa tai keskeyttää. Niin just. Niin. No, jos mä oon pahoittanut jonkun mielen tai joku on ymmärtänyt mun tarkoitusperät väärin, niin. Jarnostahan tuli perussuomalaisten ehdokas. Ei ole päässyt läpi, mutta on yrittänyt useasti hakea. Ja itse asiassa Seppinenkin on kokoomuksesta. Niin taisi olla, mä katsoin, että haku. Nyt se on tikulla ja sä laitat sen vielä meidillämme. Joo, eiköhän se ole siellä. Kiitos. Ei mitään. Kiitos teille. Ja onnea kaikille tasapuolisesti. Joo, kiitos. Jarno piti aika pitkän se juonnon siihen alkuun, mutta joo, ei sitä siitä mä oon kyllä pettynyt, että silloin kun mä puhun projektipäällikön ominaisuudessa, niin siinä ei keskeytetä, vaan mä annan ne puheenvuorot sitten. Siihen tuntui menevän liikaa aikaa. Kyllä, se oli ihan siihen hyvä ei mennyt yhtään liikaa aikaa, niin kuin huomasit. Jarno on aina oikeassa. Päällikön ongelma ja mä kannan siitä vastuun, mutta se antaa epäammattimaisen kuvan, jos siinä keskeytetään. Se on siinä. Hieno homma kaikki. Kokistseroa siinä? Olisiko ollut kokistseroa? Joo, mähän vetelin kokistseroa ja vetelen edelleenkin, mutta Anttihan oli kova juoma Edi. Aina silloin oli se keltakorkkinen Edi. Se joi miljoona litraa sitä. Ja... on hyvä juoma. Joo, ja siihen aikaan ei ollut energiajuoma vaaraus niin paljon. Niin. Ja se oli taas hyvä pointti, että meillä oli tunti enemmän aikaa, niin kyllä, me kerettiin hiulaamaan ne sanat kohille. Eli tämä tunti lisäaikaa oli rauhoitti meille varmastikin kyllä edunmukaista. Joo. En mä halua tämmöisen kotiin. Mä toivon, että mun ei tarvii enää tehdä esimerkiksi just Kaisan kanssa yhteistyötä. Niin mä ajattelin, mikä helvetin takia tommos täytyy, jos mun mielestä munaa itses, kun jauhaa niin, tuota. Tietenkin kilpailu ja tuotantoyhtiöhän siis kästausvaiheessa, jos siihen haetaan hulluimmat joo tyypit ja mielenkiintoisemmat joo, tyypit. Tietenkin. No. Joo. Mikä sä poksahti Antin maha? Mikä takia Antti pyörii tuon? Minna vahvuudethan on se, että hän on räväkkä luonne, että tuo sitä omaa osaamista ja uusia ideoita selkeästi esiin ja myös se, että on itseluottamusta. Mä haluaisin vähän vaan ilahduttaa tämän päivän, niin oikeasti hyvä, siis hyvä päivä. Ja... niin, tämäkin tässäkin näkee päivässä, piti kaikki tehdä ja piti asettaa se, piti tehdä ja laittaa. Mutta siihen tietysti kilpailu perustuukin nämä, varsinkin nämä telkkariohjelmat. Huomenta ja tervetuloa. Perkele Jarno,
pölisee kaikettuja tunnissaan, että huutaa ja kävelee ja mehän voitettiin ne kaksi kilpailua ja mä olin silloin sai olla hiukan toista viikkoa yksi huoneessa. Mm. Silloin oikeasti mulla ainakin nukkumisen niin iso merkitys. Vittu kun joku röhnöttää ja rätkyttää ja sekoilee siinä koko yön, niin kyllä en tiedä mitä sanoa. Joo, se ei kyllä paikallaan pysynyt. Jumalauta, kun sä et ole saanut nukkua, kato, se kuorsasi ja pieri. No niin, nyt on tää paljastuksen aika. Nyt paljastukset. Joo. No niin, me ollaan päästy siihen vaiheeseen, että meidän pitäisi arvostella teidän töitä. Ja avukseni mä oon hankkinut tänne Jussi Harjun, joka on mainonnan ammattilainen, joka saa sanoa mielipiteensä. Mä olisin ekaksi kysynyt arvoksilta, että miten teidän tiimi toimi tässä? Meidän tiimi toimi hyvin, että Minna ja Heidi toi paljon sanavalmiutta ja idearikkautta tähän tiimiin. No tuliko Minna nyt hyvin toimeen, kun se on, tulee paremmin toimeen miesten tiimissä kuin naisten? Minna tuli sinällä ihan hyvin toimeen. Tietysti Minna on hyvin sanavalmis ja suorapuheinen, että kyllä se tietyt haasteet asettaa, mutta oikein johdettuna niin päästään hyvään lopputulokseen. Tommosetkin, kun meitä sanot ton tyyppisen ihmisen, niin se kalvaa loppuelämään. Oikein johdettuna. Ja katsotaas nää teidän työt nyt, sit minkä näköisiä ne on. Se on tyylikäs. Joo, on. Oh. Joo, ja sit meidän tulee viereen. Mm. Meillä oli vähän tommonen niinku... Vähän vanha-aikainen. Niin, tossahan nyt on lokotehty sit tollaseks. Et. Ja täytyy kyllä sanoa, että kyllä se näytti saatanasti paremmat siinä tietokoneen ruudussa kuin tossa. Jussi, mitä sä oot mieltä näistä? Sano ekaks mielipiteestä tossa nakkikioskimainoksesta tossa. Mikä on nakkikioski? Tarkoittiko se meijaa? Joo. Ehkä jos tänä jonain päivänä tulee sellainen kotiruokala, joka myy lohikeittoon 5 eurolla, niin tää voisi olla ehkä niinku siihen ehkä vähän istuvampi. Ouch! Markkinoinen kyllä meidättömästi ottaisin tän. On se parempi. On toi selkeä. No. Merenrantakylä on kyllä kamala sana. Molemmissa on hyvää ja vähän huonoakin. Eli tässä Siporanta kotisatama teemassa, niin ehkä siinä on liikaa asioita. Eli vähän semmoinen sillisalatti, eli ollaan käytetty sitten... Mahdollisimman informatiivinen, muistaaks tämmöisen? Joo. Sitten tässä toisessa vaihtoehdossa, niin tää puhuttelee selkeydellä, mutta jotain mä kaipaisin tuohonkin lisää. No niin. En tiedä, tää kaukaa katsottuna, niin ei ne hullummat näyttänyt toi meidänkään förttiltröppiinsä. No mun mielipide on kyllä aika selkeä tässä asiassa. Mun mielestä tuossa on ihan liian paljon tavaraa ja kun mä näin tuon mainoksen, niin, niin mä ajattelin, että toi sopisi hyvin Lauttasaaren Blue Peterin mainokseksi. Jonkun kyläkapakan mainokseksi paremmin kuin tämän arvokkaan merenrantakohteen mainokseksi. Niin kato, mä en ollut koskaan kuullutkaan Blue Peteristä. Että mun mielestä tää on selkeämpi, tyylikkäämpi, tää vasemmanpuoleinen. Arvoksi joukkue on voittanut tämän kilpailun ja lähtee Levi Spiritin luksushuviloihin. Syö hyvin ja juo hyvin siellä ja varmaan palaa pirteenä seuraavaan koitokseen. Aika hyviä palkintoja tässä on kyllä. Oli joo, tämä tietysti aika raskas. Tahdonvoiman kanssa me tavataan johtoryhmässä huomenna. Olkaa hyvä. Kiitos. Suorinta tietä johtoryhmä eteen. Eli Helena, tapaaminen olisiko sitten ollut kuitenkin se jutska? No joo, ihan miten vaan. Miettikää, jos Jetro putoisi jostain syystä, niin niille ei jäisi ketään sinne joukkueeseen. Sitten se joukkue olisi aivan sukka. Se oli totta. No kyllä, mä lähdin. Tuosta tehty vähän dramaattinen. Niin, ja mua vähän jotenkin... Mä muistan, miksi mua harmitti niin paljon, että mikä sinun oli? Se on Blue Petteri. Niin, no se Blue Petteri tietysti, niin kuin nyt täytyy katsoa ja kertoa, että mulla ei ollut hajuakaan, mikä on Blue Petteri. Ei hajuakaan, no koskaan kuullut. Sininen Petteri suomennettu. Niin, sininen Petteri on. Musta tuntuu, että se heidän työ oli kyllä ihan oikeasti selkeämpi. Oli se, ei siinä musta ollut mitään epäselvää, kyllä he voittonsa ansaitsevat. Vaikea valinta täytyy myöntää on tässä Henkko edessä. Huomenna nähdään sitten. Pakkaillaanko lisää vai jatketaanko vielä eteenpäin? Niin. Joo, näin tässä kävi. Kyllä masentaa ja miksei jotakin jopa. Niilu ja
ja hävetys päällä, että se on niinku tässä oikeastaan kaikkein kovin, että tunnu itteni puolesta, sit joukkueen puolesta, Jalliksen puolesta ja eritoten sen AD puolesta, että onneksi ei joudu palkkaa sille maksaa, koska multa se ei olisi penniäkään saanut. Mutta en mä silti voi Heidiin siitä millään tavalla dissata eikä syyttää. Larissahan ei tehnyt siis mitään. Mä olen niinku suhtkoht hyvä häviämään ja mä ymmärrän, mutta jos mä hävin niinku tällä tavalla ja näin tumaisella tavalla ja tyhmyyttä ja kaikkea tätä paskaa, mikä ton koko homma loppujen lopuksi me niinku ympärillä oli, niin se voi että syö. Ai ne on pikkasen sit piipannut. Joo. Oho! Sä oot kova kiroilemaan. Joo, kyllä mä olen aina ollut saatanamoinen kiroilija. Mut mä en oo käyttänyt kaikkein inhottavimpia sen. Softis. Mä oon halunnut niinku pointata. Joo. Mä oon halunnut pointata mun asiaa. No niin, ja sitten varmaan ensi pieni pikku kuva, kun he on viettämässä onnenpäiviä. Joo. Lenillä joo, sieltä se lähtee lunta niin mahdottomasti. Hyi hiihtäminen. Mä en tykkääks sä hiihtämistä? En mä ikinä ollut hiihtäminen. En mäkään. Laskettelu mennä. Huh. Kiva näköistä. On hieno huvilla joo. Kuuluu saunaan. Jos haluaa laittaa musiikkia, radioa, kaikki kuuluu saunaan. Jaha. Joo. Se oli siihen aikaan kova juttu. Vau. Wow. Nyt sä ymmärrät, mitä on tyyli. Jos sä puhut tyylistä, niin tää on mun mielestä sellainen. Pikku Heidi tulee varmaan valitettavasti valitsemaan Jetron toiseksi, koska Kaisa on tehnyt siellä ihan käsittämätöntä lobbausta. Ja ilmeisesti Pikku Heidi on niin vietävissä, että häneen uppoo tää tämmönen, joten Kaisa on varmaan pelannut itsensä ulos tästä pudotuspelistä ja siellä tulee olemaan ehkä sitten Larissa ja Jetro. Eka ollaan täällä uudella porukalla, mutta ei vika. Ei todellakaan. Jos Pikku Heidi ottaa Larisan ja Jetron, niin hän sillä tavalla pudottaa itsensä. Niin, kato, tää on tämmöstä palapeliteko, niin koko reality show. Joo. Jaha, sit ollaan Helsingissä. Meillä on vähän toiset tunnelmat. Kyllä. Ja viimeksi lensi kaksi. Säilöä ja Keke on tuimana niin kuin aina. Jokeripeli ajo ura ajoltaan. Ja huomaatko muuten, tässä kohtaa on Jallis käynyt parturissa? Niin joo. Vähän sivuisiisti. Joo. Mulla on pari kysymystä ennen kuin päästetään Heidi valitsemaan nämä kaksi kaveria, jotka voi olla tippumassa tässä. Niin Larissa, sun kohdalla on ennenkin kysytty tätä, mutta tässä vaikuttaa siltä, että sun on vaikea toimia tuolla. Että niin kuin haluatko oikeasti vielä jatkaa tätä vai? Olisiko helpotus, että sä pääsisit kyllä mä pois? Haluan jatkaa. Se ei olisi sulle helpotus, että sä pääsisit nyt kotiin? No, ei ole helpotus. Mielellään jatkaisin. Onko hän kirjoittanut Jallikselle kysymyksiä valmiina? On. Jotain, mutta Jallis sitten tietysti itse on sanonut, mitä on sanonut. Kyllä Jallis niin kuin tosi sanavalmis on. Tässä sattui sellainen tehtävä, missä löytyi huomattavaa osaamista just meidän ryhmästä. Ja näin ollen annoin sitä vastuuta ihan tarkoituksellisesti sitten niille henkilöille, joilta kokemusta just tämmöisestä löytyi enemmän. Mut kuvittelit sä nyt, että sä annoit niille vastuuta. Sitten tästä tuli tämmöinen nakkikioskimainos kuitenkin, että ehkä niille olisi pitänyt antaa vastuuta. Toivon ärsyttää vieläkin, jos mikä nakkikioskimainos on. Puhuuko ne itselleen sen vastuun ja kertoi, että ne osaa tämän homman, vaikkei ne osaakaan? He kertoivat kyllä, että löytyy kokemusta ja tähän tietysti pohjasin sitten. Kato, kun se hyökkää nyt mun kimppuun seuraavaksi. Se jättää niinku Turun paisti viimeiseksi. He kertoo, että mitä kokemusta Jetrolla on tämmöisten mainoksen tekemisestä? No suoranaisesti tämmöistä mainosta, mutta kyllä mä oon pitkin Turkuun tehnyt uudistuotantokylttejä vaikka kuinka jumalattomasti. Mm. Mikä Kaisalla on niinku kokemus tämmöisten tekemisestä? Onko se vähän niin, että sä oot sitä mieltä, että sä osaat vähän kaikkea, että sä oot semmoinen päälle päsmäri siellä joka paikassa ja kaikki vähän ärsyttää sun oleminen, koska mä oon kuullut, että et ne ei kaikki ei oikein tykkää susta tuolla, kun sä oot suuna päällä. Sitä mä en kyllä ymmärrä. Mä ainakin tykkäsin Kaisasta, ei Kaisassa ollut mitään vikaa. Ihan kiva mimmi. No mä myönnän, että mä oon aika lujaluontoinen ja päämäärätietoinen. Ja pyrin tuomaan osaamista esille silloin, kun koen, että mulla olisi jotain annettavaa. No oliko sun nyt annettavaa? No mä oon ollut mainostoimistossa töissä ja varmasti sitä korostin sitten Heidille. Pitäisi tietysti myös sitä omaa tiukkaa linjaa vetää. Mutta niin kuin sanottu, niin luotin myös sitten visuaaliseen tietotaitoon Kaisan suunnalta. Jetrolta löytyi myöskin tietoa tämän tyyppisten mainosten teosta ja sitten lisäksi se, että meillä oli. Mulla on semmoinen käsitys, että Jetrolta löytyy vähän tietoa niin kuin joka lähtöön, että on mistä vaan, niin se osaa kaiken, eikö niin? No ehkä joitain hommia, mikä ihan
pysy hallussa, mutta näin niin kuin nämä asuntohommat. Mutta 90% pysyy. 90 pinnaa on hallinnassa. Aika hyvä prosentti. Niin tässähän on vähän semmoinen juttu, että teidän olisi pitänyt nähdä, minkä näköinen toi on. Sehän se koko idea on. Teidän olisi pitänyt nähdä, minkä näköinen niin tämä pikkukuva on isona. Mm. Se on totta. Mm. Sitten varmaan olette samaa mieltä, että se toinen oli tyylikkäämpi. Kyllä. Oli se tyylikkäämpi. Ja siksi kun se oli tyylikkäämpi, niin se todistaa sitä, että Heidi saa nyt valita kaksi. Larisa ja Jetro. Okay. No niin. Eli Heidi. Jälleen kerran mä mut raahataan Jettorin. Ja Heidi oli oikeassa. Tämä on ollut sulle vaikea päätös. Oletko nukkunut viime yönä? Mä olen nukkunut viime yönä ja toinen kahdesta valinnasta tästä oli helpompi kuin toinen. Niin Jetro oli helppo valita. Larisa oli helppo valita. Okay. Miksi? Hän on ollut siellä taustalla paljon ja ehkä ottanut tai tehnyt sellaisia tehtäviä ikään kuin seiftaten. Ei niinkään innokkaasti halua lähteä. Jo siinä mielessä Heidin salaliittoteoria niin, toiset oikein, että se valkkasi muut ja Larissa, joo. Okei, voitte poistaa. Olikohan se nyt niin, että meitsin kisa loppui sitten tähän? Hitto, kun en muista. Oliko se kutosjakso? Joo, oliko se kutosjakso se viimeinen jakso? Joo. Jalat sisäpuolella, ei tuolla maassa, vaan sisällä aina. Pakko myöntää, että tämä on ylitse kaiken ollut tämä reissu. Mikä takia silloin noin porosarvet maalattu tuo saatanan kuulaa? Tästä ja ympäristöpuitteet on aivan hemmetin upeet. Menisikö julkisdiiliin, jos tulisi uudestaan? Mua silloin aikoinaan pyydettiinkin. Ja. Enkä mä mennyt. Mä sanoin silloin, että meikäläisen diilit on tehty. Mä olin vähän jeesaamassa jaajoo nyt viime kaudellakin ja edeskaudellakin. Ja olin mä kaiken näköisissä tehtävissä jälkeen. Mä ajattelin, että mun mielestä on parempi, että nämä on nyt mun kohdaltani tehty nämä diilit. Jos kysyt sitä, että lähtisit mä uudelleen, niin 100% se varmasti lähtisi. Joo. Joo. Kyllä se toi enemmän kuin otti. Kun joo, ja olihan se kivaa aikaa silloin. Sitten mun mielestä nämä rivit rupesi olemaan koossa, kun sieltä puuttuu se paskajauha, joka tuolla jaksaa niin kuin jauhaa paskaa muista. Mutta Kaisa on pelannut kuitenkin siellä taustalla. Sitten sen verran Minna otti tästä siipeissä, että sitä ei enää sit Semkoomin näkynyt julkisuudessa. Se jonnekin Tammisaaren se katosta jonnekin tuonne vastaavaan. Joo, kaivo itsesi maalle. Kaivo, joo. Nyt ollaan sitten totuuden edessä. Jetro, sä tulit uuteen ryhmään ja kerennyt nyt jonkun aikaa tässä touhuta naisten kanssa, niin kumman sä tiputtasit näistä kilpailijoista ja miksi? Se on avistuksen verran vaikea sanoa, mutta sanotaan näin, että kun me lähdettiin sitä tekemään, niin se nyt loppukäteen on osoittautunut se Helenan briefaus tietysti tärkeäksi, se olisi ehkä pitänyt voittaa ja Heidi neuvotteli se 20 sekuntia ja hävisi sen 6-0 Jarnolle, niin ei mun oikeastaan muuta vaihtoehtoa sanoa kuin, että Heidi mä pistäisin ulos. Niin, kato, nämä on pirullisia pienistä asioista. Larissa, kenet sä tiputtaisit näistä? Olisiko se sitten ollut se Helenan briefi? Tässä tapauksessa pikku Heidi. Onko ne sun mielestä nyt niin kuin jälkiviisaita ja ne yrittää tiputtaa sut, kun ne on paskas housuissa, istuu tässä ja pelkää, että ne itse tippuu? Mahdollisesti. Et ne yrittää syytellä sua. Mahdollisesti. Onko tämmöinen tilanne, Etra? No mun kohdalla se ei ole tällainen tilanne. Kyllä mä sanoisin, että herra jestas, jos työ tilataan joltain, niin pitäähän se kuulla, keneltä se tilataan. Et mä en ota siinä niin kuin ollenkaan tätä jälkiviisausjuttua omiin niskoihin. Et kyllä se mun kohdalta jäi harvinaisen selväksi. Miten Etra, se on ihan eri mieltä kuin sinä tästä asiasta? Aiemmin puhuttiin niin, että aika on ollut aina onks niin rajoin. Onko se nyt muuttanut mielipidettään tässä pöydässä? No hän ei vielä ajasta suoranaisesti puhunut, mutta ihan samoilla sanoilla hän ei puhu nyt kuin aiemmin. Niin puhut sä paskaa nyt? Ei. Mä en oo koskaan valehdellut muuta kuin niin, ketä sen on ansainnut ja tää prokki se ei. En mä nyt puhu siitä paskan puhumaan, mutta oot sä muuttanut niinku mielipidettä, että olit sä hiljaa silloin? Mä sanoisin eilen, kun hän lähti neuvottelemaan, että hoida se meille. Mikä? Tää 15 minuutin briefaus Helenalta. Mä sanoisin sen ihan selkeästi, mä kuulun siihen 50%, mistä hän nyt höpöttää tossa. Mä sanoisin, että se pitää hoitaa. Okei, en mä siinä nyt lähtenyt tuntitolkuun sitä neuvomaan, että miten se hoidetaan se neuvottelu ja muuta, mutta se kesti 20 sekuntia ja Jarno lähti se 15 minuutin kanssa pois siitä tilanteesta. Me jäätiin siihen, että okei, jos me viedään samaan aikaan tavarapaino, niin me saadaan mennä niin kuin ekaksi. Mua hävettää tässä koko hommassa se, että kun sä heti aluksi, kun me paljastettiin, sä sanoisit, että tuolla on jossain Lauttasaaressa joku
pimpelipompaari, mikä näyttää samalta. Se mua hävettää niin helvetisti tässä, että en mä ois edes ajatellut sitä aikaa. No se on vähän kuin nakkikioskin Blue Peterin mainosta. No mä en ollut Blue Peteristä kuullut, mutta se halskahtaa niin homolta se homma jo, että mä tippusin niin kuin siinä kohtaa kärryltä. Mä mennäisin oikeesti niin kuin räjähtää sinne satana. No joo joo, mutta sehän se mainosmieskin sanoi, että on kuin satana joku makkaranmyyjä kioskin niin näköinen. Niin sanos, mutta ei mut kun kaikki oli samaa mieltä, niin silloinhan se on sen näköinen. Joo, ja se oli mun mielestä ties. Tarkoitus oli, että se näyttäisi vähän niin kuin vissyltä. Se olisi tuoretta ja meininkiä semmoista hyvää, mutta jos siellä on joku homopaari Lauttasaaressa, niin... Ei se ole mikään homopaari, no, se on normaali ravintola. No se kuulostaa joku propetteri sen verran rankalta. Niin kuin passaa sen. Ei Larissa sano yksi Tästähän tuli aivan järkyttävä show sen jälkeen. Nämähän nosti hirveän meteitä. Blue Peter, se ei ole siis todellakaan mikään puppelipaari, vaan hieno tämmöinen satama. Niin ne sen omistaa kaksi veljestä, niin jumalauta ne laittoi lehtiin ja kaikki joka paikka. Sä taisit käydä jossain siellä säännössäkin. Joo, ne kutsus, että tuu nyt katso mikä pimpelipon baari. Tää mä menin, niin ei se puuttunut. Se oli siis koko valtakunnan media. Ravi hullu lehtikin oli siellä mukaan ja helikopteri puuttui ilmassa, kun mä pamautin sinne paikalle ja se tarjosi pihvit. Sano yksi asia, mitä toi ryhmä olisi jäänyt ilman, josta sä ois ollut siinä? Muistitikun, jolla oli se toinen kopio tuosta leiskasta, nimittäin mainostoimiston muistitikku ei toiminut siellä painotulossa. Mulla oli toinen ja oli kaukaa viisi. Jetro, onko se niin, että sä et tuu näiden naisten kanssa oikein toimeen? Ei, ei missään tapauksessa. Mä tuun onko se niin, että sä et pysty toimimaan naisen alaisuudessa? Ei. Ei ole. No okei, ei mun kauheasti siitä kokemustaan, mutta ei tässä tehtävässä ollut laisinkaan sellaista. Mutta yleensä, tuleeko se ole ongelma, jos se joudut naisen alaisuuteen? Ei silloin mitään tekemistä. Tarkoitus on myydä asuntoa ja pistää rock'n'roll soimaan. Ei. Et sillä ei ole minkään valtakunnan. Sä oot kotona tottunut siihen? No mä oon sen verran harvakseltaan kotona, mutta sit kun mä olen, niin kyllä siihen äkkiä tottuu. Et sä oot niinku tossun alla? No sitä mä en oo, mutta mä oon niinku semisti. Niin, se misti tossu alla. No miten se pitää sanoa? Yksi pitää tiputtaa teistä ja munhan ei tarvi sitä perustella, että miksi mä tiputan sen. Mitä mä en ole tehnyt tähänkään mennessä. Mä teen sen siitä, mikä musta tuntuu ja se henkilö, joka ei mun mielestä ole se oikea, jolla ei ole mahdollisuutta lunastaa sitä tehtävää loppujen lopuksi. Mä oon sitä mieltä, että Larissa sä saat potkut. Joo. Mä luulen, että se on helpotus sulle. Siinä aukko Jalliskin niin kuin laittaa kättä naamaa, että missään nimessä mikään helppo se ollut. Joo. Ja Larissahan tosta sitten lähti kohti Lappeenrantaa. Larissa oli Lappeenrannan tyttö. Ja mä oon sitä mieltä, että oikein kumminkin lähti. Ei Heidi saa liikaa. Se antoi liikaa vastuuta. Joo, se on totta joo. Ja Heidi oli kokematon. Ei Heidi tuommoista ollut tehnyt. En mä sanonut Larissakaan, mutta tässä oli siinä mielessä, että Larissa oli kauhean hyvä häviäjä. Niin. Että tavallaan, että se Larissa olisi ottanut, tai otti varmaan kaikkein niin kuin parhaiten vastaan. Kun itse mä olisin jäänyt vinkuun. Sitten kun se sanoi, että se ainoa, mitä se toi tähän tehtävään, oli yksi muistitikku, niin se oli tuommoinen, kun silloin mä ajattelin, että se saa lähteä. Eikö se kauhean vahvasti kertonut sitä, että mikä se hänen roolinsa oli tässä tehtävässä? Tämä oli hauska jakso. Tämä oli hauska jakso ja kuumottava. Ja tässä vaiheessa, kun tämä ei kuvattu, tähän tuli sitten vasta puolen vuoden päästä telkkarista tulos. Mä en tajunnut, mikä myrsky tästä jaksosta nousee. Tai silloin, kun tämä oli kuvattu, niin oliko sinulla mitään tietoa, miten tämä voisi päättää? Ei mitään, ei minkään näköistä. Ja siinä oli puoli vuotta välissä koko kesä ja kaikki tuli otettu kuppi ja pidetty hauskaa. Niin mä tavallaan unohdin sen, kunnes se yhtäkkiä lähti niin kuin tuet telkkarista. Huhhuh. Olipa kuumottava. Joo. Terveisiä vaan, menkää kaikki syömään Blue Peterin. Box, box, box. Kyllä, box. Katsotaanko putkitetaanko jaksoa? Putkitetaan.